Yhteistyö Mitutoyon kanssa on aloitettu 2012 vuonna. No, aikaisempi kokemus Mitutoyon koneesta vaikutti siihen ja tieto ammattitaidosta mitä perustetulla, silloin 2011 perustetulla Mitutoyo Suomella oli. Pursu Tools on Porissa sijaitseva noin 90 hengen konepaja, jonka päätuotteet ovat kiertokankia ja nokka-akseleita. Lähinnä raskaalle teollisuudelle, eli pääasiakkaat ovat isoja moottoreita valmistavat yritykset, moottoreita meriteollisuudelle ja voimalaitosteollisuudelle. Suurimpana asiakkaana meillä on Wärtsilä. Meillä on noin 20 miljoonan liikevaihto tässä yrityksessä per vuosi ja tosiaankin niin pääasiakkaita on Suomessa vain yksi ja loput ovat ympäri maan. No, merkittävämmät koneet meillä on 3D-mittakoneet, joita meillä on 3 kappaletta. Pinnankarheuslaitteet ja valtava määrä käsimittavälineitä, mitä meillä on Mitutoyolta käytössä. Laitteet ovat helppokäyttöisiä, käyttäjäystävällisiä ja laadukkaita. Tulevaisuus näyttää hyvältä ja vahvalta ja yhteistyö on toiminut erinomaisesti ja tulee varmasti toimimaan jatkossa.